Moi! Tää on mun aloitusvideo. Mä oon siis Miro. Ja jos haluatte, mä aloitan siis tähän niin kuin tämän tän pelit kautta kuulumiset sarjan. Ja sellaista. Mut sitten teen ehkä jonkun 50 tilaajan spesiaaliksi ton mun niin kun kasvot näytetään sinänsä. Ja joo, tulkaa sitten katsomaan kun mä pelailen. Ja sit seuraavassa mä voin näyttää oikeastaan mun noin pelituottokoneet. Tässä on nää pelit, mitä mä, jos kommenteissa jos haluatte, mitä näistä nyt haluatte, että mä pelaan. Ja että kannattaa sitten kommentoida tähän, ja jos haluatte niinku että mä teen lisää videoita, niin sitten kannattaa painaa like. Mut jos ette tykänneet, niin täällä painakaa dislike. Mutta päättäkää sitten että mitä mä teen, pelaan. Se oli tähän asti, moikka!